Moi, mun nimi on Elias ja tervetuloa katsomaan, miltä näyttää meikäläisen peruspäivä. Ja aamuhan alkaa aina perinteiseen tyyliin aamupuuron keittämisellä. Mutta se mitä tämän jälkeen tapahtuu, niin lähden tuonne yliopiston kirjastolle hakemaan yhden englanninkielisen tenttikirja. Tentti on kuukauden päästä, niin kerkee tässä vielä hyvin kertailemaan siihen. Siitä sitten poikkeaa vielä apteekissa ja käyn kuntokeskusliikussa tekemässä yläkroppatreenin. Sen jälkeen himaa takas vähän safkaamaan ja pelailen luultavasti pleikkaria ja kertailen varmaan reploja jo pikkasen tohon illan kesäteatteritreenejä ajatellen. Tuo on kyllä mukava päivä silleen tiedossa. Aika peruspäivä mitä itellä nyt on, että yliopistoluentoja on loppupeleissä tosi vähän, niin pystyy ainakin sit treenaamiseen panostamaan ja kerkee pelailee pleikkaa, ei se nyt ole millään tasolla kehittävää, mutta sitä tulee tehtyä ja sitten just kesäteatteritreenejä rupeaa olemaan koko ajan entistä enemmän, kun juhannusaatto lähestyy, silloin on meillä ensi ilta. Ja tässä näkyy kaikki mitä mä tykkään laittaa puuroon, eli maapähkinävoi, sokeroimaton vadelmakeitto, sitten ihan vaan pakastemustikoita ja raejuustoa. Sillä tulee hyvä. Nyt olisi aamupala syöty ja sehän olisi aika lähteä. Treenin onnistuminenhan on täysin kiinni treenisukista. Jos tällaisilla ei treeni kulje, niin ei kyllä kulje sitten millään. Asiat saatu hoidettua ja sitten olisikin aika aloittaa yläkroppatreeni. Ekana liikkeenä olisi T-kulma soutuu 2 sarjaa. Tämä liike olisi järkeämpi tehdä tuettuna, niin taisi paljon stabiilimpi, mutta syystä tai toisesta tällä kyseisessä liikussa ei semmoista laitetta oo. Joten joutuu sitten tekemään tämän liikkeen ilman tukea. Man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality. Kulmasoudun jälkeen olisikin sitten ylätaljaa vuorossa. Tätä teen kanssa pari sarjaa ja se minkä tässä huomasin, niin voisi koittaa pysyä vähän pystymässä, jolloin tämä liike menisi vielä vähän tehokkaammin latseille. Mut toki, kyllähän tämä näinkin perille selkään menee. Till I got it, I won't give up till I'm on top. I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be... Ylätaljan jälkeen tykkään tehdä vielä leukoja tällaisella neutraalilla otteella niin paljon kuin menee. Saa tehokkaasti loputkin mehut selästä irti. Whatever they would like to be, we all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I
feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. Selän jälkeen olisikin sitten olkapäitten vuoro. Ekana liikkeenä olkapäille pystypunnerusta Smith-laitteessa. Tässä koitan keskittyä erityisesti siihen, että noi kyynärpäät ei valskaisi tuolla takana hirveästi, vaan ne pysyis hyvin tossa etualalla, jolloin tämä liike menee tehokkaammin olkapäille. Olkapäät on itselle tosi heikko lihasryhmä, niin sillä koittaa ihan erityisesti keskittyä niihin ja koittaa tehdä nämä liikkeet aika hallitusti ja hyvällä tekniikalla. Seuraavana liikkeenä olisi vipunostoja taljassa. Tätä teen myös pari sarjaa niin kuin edellistäkin liikettä. Aiemmin tykkäsin tehdä vipareita käsipainoilla, mutta nyt on jonkun aikaa tehnyt tässä taljassa ja on kyllä kokenut huomattavasti paremmaksi, että tässä saa ton paineen pidettyä kohdelihaksella huomattavasti paremmin. Ja ei tule niin paljon heijattua liikkeen aikana, jolloin tekisi työtä muilla lihaksilla mitä ei haluta. Viimeisenä liikkeenä olkapäille olisi vuorossa pystypunneruslaitetta. Tätä teen vaan yhden sarjan, jolloin olkapäille tulee tästä treenissä yhteensä 5 sarjaa. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like... Sitten päästäänkin ojentajien pariin. Ojentajille olisi ekana liikkeenä niskan takaa punnerusta taljassa, tällaisella pitkällä köydellä. Tässä pyrin huomioimaan, että noi kyynärpäät pysyis suht paikallaan, jolloin tämä liike menisi tehokkaammin tonne ojentajille. Ja toki pyrin myös huomioimaan tätä pitkää venytystä, mikä tässä liikkeessä saadaan tosi tehokkaasti aikaa. Don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. Mä tein ojentajia taljassa pari sarjaa ja sen jälkeen olisi vuorossa pari sarjaa dippejä. Tässä pyrin tekemään niin monta kuin menee, eli menemään ihan failureen asti. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth. Put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to... Viimeisenä olisikin sitten vuorossa tärkeimmän lihasryhmän eli haukkareiden treenaus. No ei vaan. Mutta tosiaan tässä ekana liikkeenä olisi squat penkissä tehtävää hauiskääntöä. Tämä on tosi tehokas liike, tässä saa hyvän venytyksen ja tässä ei oikein voi huijata millään muilla lihasryhmillä, koska tämä on niin tuettu ja stabiili liike. Eli tämä tulee tehtyä pelkästään hauiksella. Treenin täysin viimeisenä liikkeenä olisi vuorossa yhdellä kädellä tehtävää hauiskääntöä taljassa. Tätä tykkään tehdä kans pari sarjaa, niin kuin squat-penkkiäkin. Ja kiinnitän tässä myös huomiota siihen kyynärpäähän, että se pysyisi paikallaan sekä tuohon liikkeen venyttävään vaiheeseen. Eli pyrin viemään käden aika suoraksi tonne taakse, koska se on tässä liikkeessä kaikkein tärkein vaihe. Tältä näyttäisi mun viikon eka yläkroppatreeni. Tosiaan treenaan 4 viikkoon ja sillä periaatteella, että sama lihasryhmä treenataan viikon aikana 2 läpi. Mutta luultavasti lähiaikoina vaihan treeniohjelmaa ihan vaan vaihtelun vuoksi. Treeni done. Oli kyllä aika raskaan tuntusta tänään, mutta tulipahan tehtyä.
välillä toi on tollasta, mutta kyllä sit kumminkin aina hyvä olo tulee, kun käy vähän jumppailemaan tuo salilla, mutta tänään oli kyllä jotenkin, en tiedä mikä vaikutti, että oliko sit nukkunut vähän huonosti tai jotain, mutta nyt ruuan tekoon ja päivässä eteenpäin. No niin, nyt on tullut aika lähteä teatteriharkkoihin. Täällä on vähän uhkaava keli, mutta onneksi ei tarvi paljon kävellä, vaan pääsen yhden toisen teatterilaisen kyydissä tälleen mukavasti kulkemaan. Ei ole onneksi pitkä matka autolle. Näyttää vähän siltä, että kohta tulee vettä ja vähän reippaammin, mutta onneksi kerkee varmaan just alta pois. Saa nähdä, minkälaiset treenit on tänään luvassa. Uskoisin, että ihan mukavat, kunhan vaan replat muistuu mieleen. Tosiaan meidän treenit kestää yleensä semmonen 3 tuntia, niin katsotaan, että kauanko tänään menee. Musta tuntuu, että mitä lähempänä ollaan ensi-iltaan, niin sen pidempään harkatkin kestää, mutta toisaalta ilta-aika myöskin, niin ehkä se on se 3 tuntia. Voi olla myös 4. Tää on nyt mun 4. kesä kesäteatterissa. Pakko kyllä sanoa, että on ihan huikea harrastus. Vaikka toki sitoo myös hyvin paljon jo heti keväästä lähtien. Nyt on teatterista tultu. Olipahan taas melkoinen show, ei voi kyllä muuta sanoa. Kyllä arveli ennen tätä kaikkea, että kauankohan menee, niin kyllähän se 4 tuntiin meni. Oli hauskaa, mutta oli aika levotonta settiä samaan aikaan. Saatiin ehkä taas vähän edistettyä näytelmää. Ja nimenomaan ehkä, mutta nyt sit vielä iltapalaa ja YouTubesta jotain pyörimään. Meillä on kyllä silleen hyvä näytelmä kasassa, mutta on sanottava, että ainakin oman roolin kohdalla niin on kyllä myös silleen tosi haastava rooli, koska on niin moni eri tunnetiloja, mitä pitää käydä läpi. Että alkuun on niinku tosi iloinen ja sit pitää yhtäkkiä olla järkyttynyt ja surullinen ja sit pitääkin olla vähän niinku romanttinen ja tunteellinen samaan aikaan. Niin se luo kyllä omia haasteitaan, mutta jos tässä kaikessa onnistuu, niin tästä kyllä tulee varmasti hyvä. Ja mikä parasta, niin aina oppii uusia hienoja sanoja, kun menee teatteriin vanhemmilta ihmisiltä. Tänään uusi sana, minkä opin, niin oli kiimaliiteri. Jätetään pääteltäväksi, että mitä se sitten meinaakaan. Tällainen oli mun starttivideoitten pari. Katsoo, innostuuko tästä hommasta enemmän vai ei, mutta jos innostuu, kuvailee enemmän kesää kohti ja varmasti on myös enemmän kuvattavaa, koska tulee olemaan enemmän kaikkea. Nyt oli vähän ehkä tylsän puoleinen, mutta toisaalta tällaista arki on tällä hetkellä, joten realistinen kuvaus siinä mielessä. Ja jostain pitää aloittaa, joten tää nyt olkoon se aloitus.